tämän mopsan ympärille on rakentunut nyt hirvittävän paljon aikaa tyhmää keskustelua, ja se on hyvin erikoinen keskustelukenttä, ja mä eriytän tästä nyt ihan omaan juttuunsa tämmöisen asian, joka ei tavallaan kuulu muualle. Mun huomioni kiinnittyi siihen, että tässä keskustelussa on kolme tämmöistä toistuvaa piirrettä, jotka liittyy nimenomaan kamppailutaitoihin. Ja tässä on tavallaan semmoinen omituinen juttu, että eri tyypit eri puolilla nettiä kuvaa näitä tiettyjä kolmea asiaa toistuvasti. Ja tämä on niin mielikuvituksetonta, että jo tässä toisen päivän kohdalla mulla on sellainen, että niin kuin ihmiset tuppaa ilmeisesti ole laumahenkisiä niin kuin klooniuteen asti. Et mä en niinku ymmärrä, että miten vähän ihmiset niinku ajattelee omilla aivoilla, koska nämä samat jutut kiertää ja näissä on selkeästi tämmöinen papukaija-efekti liikenteessä ja tämmöinen tietty idiotia ja toisteisuus, jossa yhdistyy siis väärien väitteiden toistaminen ilman omaa luovaa panosta yhdistettynä siihen, että väitteet ei ole sitten jaksettu edes tarkistaa, vaikka niitä on niin vähän. Se on itkettävä kombo. Ja tässä tavallaan ensimmäinen juttu on se, että väitetään, että Nopsan tanssikoski ennaltaehkäisy, vaikka se oli tukipuhelinta eli jälkihoitoa koskeva juttu. Eli toisin sanoen se ei ollut ennaltaehkäisyys, se oli jälkihoitoa jo, se itsessään kertoo, että nämä ihmiset ei ole hirveästi perillä yhtään mistä. Siis toisin sanoen ne väittää, että tämä Nopsan tanssi olisi joku kamppailutaito tai joku semmoinen, että jos joku tulee raiskaamaan, niin sanon, että älä koske. Eihän se sanonut, siinä tanssissa ei missään vaiheessa sanota, että kun raiskaaja tulee, niin älä koske tai jotain. Ei ole mitään semmoista siinä löydettävissä mistään kohdasta. Elikkä siinä tanssivideossa ei ole mitään tällaista, joten selkeästi joku on sen narraation siihen valheellisesti ulkopuolelta syytänyt. Ja tämä kertoo siitä, että ihmiset ovat tyhmiä ja ne keksivät asioita, jotka ovat perseestä. Ja niitä jakavat ihmiset eivät ole kunnioituksen arvoisia ikinä. Toinen asia on sitten se, että tähän on mukaan vedetty tämmöinen aikaisemminkin aika cringy tämmöinen Ylen vanha raiskauksen torjuntavideo, mikä on tavallaan kuvaavaa, koska siis liberaalit ilmeisesti hörhöttelee niin harvoin, että materiaaliksi ei keksitä kuin yksi tämmöinen hassu pikkuvideo. Että on kivaa seurata tätä hassua pikkulammaksien pikkumeemipleksiä, missä toistetaan jotain videota vuosien takaa. Koska no, Yle nyt ei ole mikään kamppailulajiasiantuntija tai edes niin kuin kovin laajaa selvästi ole tämä juttu, kun ei löydy semmoista vastaavaa juttua esimerkiksi viime vuodelta. Eli viitataan tähän yhteen vuosien takaisen videoon. Ja sitten kolmas asia on se, että oikea ratkaisutapa olisi se, että opetettaisiin kamppailutaitoja lapsille. Että Oulussa pelottaa pedofiilit ja tärkein oppi on se, että opitaan hakkaamaan pedofiileja. Ja usein tässä mainitaan Krav Magaa, jossain määrin myös jujutsua ja aikidoa. Aikidossa varmaan on semmoinen henki, että kun siinä käytetään asemointia ja muuta, niin se sopii lapsille, jotka on heikompia kuin ne hyökkää. Että mitäs unohtuu se, että aikido on helvetin vaikeeta. Ja tämä tavallaan virittää sen jutun tähän tunnelmaan. Eli tämä kombo on mielenkiintoinen. Mä oon tässä viime aikoina ollut konservatiivien kanssa napit vastakkain toisessa aiheessa, toisessa kontekstissa. Ja siinä selkeästi on mukana semmoinen hyvin voimakkaasti konservatiivien suosima ajatus, joka on täysin ristiriidassa tämän ohjeen kanssa, että opetetaan lapset hakkaamaan raiskaajansa. Koska ihan oikeasti siis mä lähdin tähän mukaan siitä Witcher-miekka-keskustelusta. Se on ollut tietysti itselleni tärkeä, koska siinä on otettu kantaa miekkoihin ja naisten pärjäämiseen ja vitseriin ja kaikki kolme on tärkeitä asioita ja niihin liittyy tosiasioita ja tosiasiat on myöskin mulle tärkeitä, joten valehtelu on iso ongelma. Ja se on nyt muuntunut hassusti, eli siinä missä se lähti siitä, että minulla on tämä väite, teidän on helppo falsifioida se, niin sehän on nyt mennyt sitten aika erikoiseen suuntaan, että siellä on näiden tekosyitten seuraaminen on oikeastaan aika oma huvinlajinsa, että miten ihmisillä on ad hoc verkostot valmiina ja miten uusia epätotuuksia heittämällä paikataan vanhoja virheitä ja tavallaan kaivetaan kuoppaa vaan syvemmäksi ja syvemmäksi. Ja tässä tavallaan on ollut se, että monet on pahastunut, kun ihmiset on sitä mieltä, että feministit on ääliöitä, koska he haluaa vahvoja naishahmoja ja että on epäuskottavaa, että nainen voi päihittää miehen taistelussa. Tämä on se argumentti. Zero woman wins, zero men in physical combat. Siksi naiset ei sovi myöskään armeijan konservatiivien mielestä ja muuta vastaavaa, eli tämä ei ole pelkästään tämä SJV-sota näistä vahvoista naissankareista, tämä koskee myöskin armeijapolitiikkaa ja montaa muuta vastaavaa asiaa. Tässä Witcher-keskustelussa on muuten aika vahvasti vihje, että miten näiden ihmisten järki ja logiikka ohittaa oikeasti argumentit. Eli kun sille ensin sanottiin, että zero woman, sitten ruvettiin löytää naisia, että se rupesi olemaan, no
ne ei pärjää kontaktiurheilussa. Sitten hema ei kelvannut, kun annettiin hemassa, eli miekkojen kanssa pärjää hurjan hyvin naiset. Ja on siis sekakisoja, jossa on sekä naisia ja miehiä, ja naiset on voittanut jopa kokonaisia turnauksia. Ja nyt se on sitten selittänyt, että hema ei ole oikeata miekkailua, koska se on kevyttä näpyttelyä, jossa vaan hipaistaan miekalla, ja se ei ole oikea taistelusimulaattori. Mikä on ihan pelleä jokaiselle, joka tietää hemakisat, koska siis niissä sekä terälinja että sen osuman voimakkuus vaaditaan aikamoiseksi, että se lasketaan ylipäätään. Ja mä en tiedä, mitä näpyttelyä se on, mutta mä viimeksi vapaamiekkailin, niin vaikka mä olin suojavarusteissa, niin mulla murtu kylkiluu. Että mä olin 2 viikkoa sillä, että mä nukuin vaan toisella kyljellä sen takia, että mulla meni kylkiluu. Mä en tiedä, ei kontaktia, kevyttä näpyttelyä, pelleily tulee varmaan semmoiselta ihmiseltä, joka ei osaa yhtään mitään eikä tiedä yhtään mitään. Demonstroi, että ihminen voi olla niin tyhmä, että hänen olemassaolonsa selittynee sillä, että Dunning-Kruger-efekti on jotenkin vahvempi kuin luonnonvalinta. Ja ne on oman tyhmyytensä vuoksi karsiutunut geenipuulista, mutta ne ei vaan tunnusta ja sano, minä olen ylivertainen. Ja luonnonvalinta jotenkin tottelee. Siis ne vääntää totuutta niin paljon, että on tavallaan niin kuin sääli, että nämä ihmiset ei katoa jotenkin omaa mahdottomuutensa. Mutta siellä ne on selvästi, ja niitä on paljon rahaa ja vaikutusvaltaa ja politiikka, ja ihmiset pitää niitä rationaalisina ihmisinä, jotka on hyviä keskustelussa ja faktoissa ja totuudessa, toisin kuin liberaalit. Oh yeah! Mut mä oon tosiaan tämän ottanut pohjalle, ja mä oon hämmentänyt konservatiiveja ottamalla tämän naisen heikkouden faktana, että ne ei pärjää sotilainakaan, ja ihan turhaa naiset ei pärjää taistelussa, ja argumentoinut tämän, siis ei mun, vaan kritiikkini kohteen usein kannattaman taustaoletuksen kautta, että on aika on omituista, että jos kukaan nainen ei pärjää kenellekään miehelle fyysisessä kamppailussa, niin sitten nyt yhtäkkiä jotenkin kaikki pikkulapsetkin saadaan jotenkin Krav Maga-kurssilla opetettua pärjäämään niille väkivaltaisille, ja niissä esimerkiksi aina puukon kanssa varustautuneille fanaattisille ISIS-sotureille, jotka maahan tulevat raiskaamaan alaikäisiä. Mä oon kuunnellut tosiaan en omaa itteni maailmankuvaa, vaan nimenomaan kritiikkini kohteen maailmankuvaa. Ne on semmosia kauheita ISIS-sotureita. Mä katson niitä esimerkkejä siitä, että miten ne raiskaustilanteet on vakavia, niin iso yleensä sellainen puukkomies ja muuta vastaavaa, että ilmeisesti joo, nämä lapsetkin sitten saadaan. Eli tämä yhdistelmä ei ole kauhean uskottava, että jos sä et usko, että naiset voi mennä armeijaan, niin aika vaikea sun on uskoa, että ne sun lapset yhtäkkiä oppii parilla karvaamatta kurssilla pieksemään ISIS-sotureita, jotka on aseistautuneita puukolla ja motivoituneita raiskaamaan. Silleen teidän tarinat ei vaan niinku sovi yhteen. Musta on tavallaan hienoa huomata, että ihmiset on tosi hämmentyneet näiden kanssa, siis niin Suomessa kuin ulkomailla. Ja tämä johtaa siihen aina, että ne aina selittää sitä, että minä en käsitä, mitä sinä sanot, sinun sanomisi on jotenkin tyhmää, ja se ei niin kuin sovi silleen, tämä ei ole oikein puhdasoppista liberaalia ajattelua, ja sen takia he on jotenkin voitokkaita, ja minä huono, ja epäselvä, ja sotkunen. Vaikka siis he lähinnä on tyhmiä, ja heillä on keskenään ristiriitaisia asioita, joille on omat poliittisesti hyväksytyt kontekstit tietyssään niin kuin domeenispesifissä alueessa, niin te käytetään niiden ulkopuolella, ja tavallaan kun joku vaan ottaa sen, että onko niiden maailmankuva koherentti vai ei, niin kuin mä teen aina, niin ne on silleen, minä en käsitä. No niin, kun olette tyhmiä. Jos ei ymmärrä kritiikin kohdetta, niin ei sitten voi sitä moittiakaan, että jos on sitä mieltä, että mun jutut on sekavia, niin se ei ole järjen hiventä eikä ymmärrä, mitä siinä sanotaan, niin sitten ei voi sanoa mitään arvioita, ei positiivisia eikä negatiivisia, sillä asiallisen kritiikin minimivaatimus on kritiikin kohteen ymmärtäminen. Ja sitä ei voi toisaalta sitten ohittaa, jos sen ymmärtää, vaan sillä, että olipa sekavaa, sun on näytettävä, mikä siinä on sekavaa, missä siellä on loogiset epäselvyydet, missä siellä on huonosti määritellyt käsitteet, missä siellä on epätodet korrelaatit, missä siellä on sisäisesti ristiriitaiset väitelauseet keskenään. Sä pystyt analysoimaan tämän kaiken, sä annat sen, sä pystyt tekemään siitä notaation. Jos sä et osaa tehdä sitä totuustaulua, niin sun sanomisella tuskin on hirveästi mitään arvoa. Eli kyllä sun täytyy pystyä analysoimaan, että miksi se on virheellinen, mikä siinä on epäloogista. Että onko siinä väärät premissit, epätodet korrelaatit vaiko ristiriitainen logiikka. Jos on jotain näitä, niin se ei ole enää sekavaa siinä vaiheessa, koska sä tiedät eksaktisti, että miksi on tyhmää. Asia on tietysti siinä kiinnostavaa, että itse olen varmasti aika voimakas kamppailulajien puolesta puhuja, koska siis mä oon aika hintelämies, mä en ole mikään semmoinen voimailija. Ja mä puhun aika monesti siitä, miten naisetkin pärjäävät kamppailutaidoissa. Joten kenties mun on vähän täsmennettävä tätä ja avattava myöskin omia kantojani asiaa. Ja tietysti siis kanssani erimieliset on nyt demonstroitu, että he on tyhmiä ja sisäisesti ristiriitaisia, mutta tavallaan tämmöinen vihollisen voittaminen ei saa olla
loppu sille, että nyt ei tarvita enää keskustella, että olen jauhoittanut vastustajani, olen voittanut, koska sun täytyy tavallaan todistaa, että sun oma pointti on jollain lailla parempi. Tämä on tärkeä teema tässä jutussa itse asiassa. Toimin niin kuin vastapuoleni ei toimi. Ja tässä tavallaan on se, että jos me mietitään nyt, miten tässä yhteydessä on ruvettu puhumaan tätä Nopsaa ja Yleä, niin okei, ne on cringejä videoita. Tärkein juttu on tavallaan se, että ei kamppailulaji toimi, että sä opettelet niitä aika kauan. Tämä on tavallaan tämä kantava teema, mikä mulla on. Mulla meni 5 vuotta ennen kuin mä opin kamppailutaitoja sillä lailla, että niillä jotain tekeekin. Ja jos sä oot semmoinen, että sä teet sitä randomisti, siinä menee kauemmin. Jos sä oot fyysisesti heikko, niin se on vielä vaikeampaa, sulla menee siihen kauemmin. Ja näillä kaikilla on väliä, jos sä rupeat selittämään itsepuolustustaitoja esimerkiksi pikkulapsille. Ja tämä on tavallaan se hieno juttu, että koska joku tulee selittämään, että Nopsa ja Yle on kringejä, sen jälkeen kun mä oon sanonut, että ei ne opi hakkaamaan niitä ISIS-sotureita, niin ne on hienoja, koska ne tarjoaa mulle hienon jauhottavan one-linerin siitä, miten he siis ei välitä mistään tehokkuudesta, vaan puhuvat noloudesta. Eli toisin sanoen he tykkäävät siitä, että Oulun varat käytettäisiin siihen, että heidän lapsensa tulevat raiskatuksi jollain ei-cringillä tavalla. Sen sijaan, että ne tulisi raiskatuksi jollain cringillä tavalla. Että hyvää onnea sen suunnitelman kanssa. Mä en ole oikein vakuuttunut, että se ansaitsee budjettinsa. Mutta tavallaan siis, jos annetaan armon käydä oikeudessa ja tajutaan, että jos me otetaan nämä sisäiset ristiriitaisuudet pois ja otetaan pelkästään tämä yksittäinen väite, niin siellä rupeaa nousemaan semmoisia juttuja, jotka oikeasti saattaa toimiakin. Eli esimerkiksi on sanottu, että jos lapselle opetetaan itsepuolustustaitoja, niin sitten ne ovat itseluottavaisemman näköisiä ja sitten niitä ei haluta raiskata. Ja sitten niillä onkin yhtäkkiä tämmöinen asenne ja olemus ja ne käyttäytyy semmoisella tavalla, että niitä ei haluta raiskata. Tämä asennejuttu on jotain, joka voi oikeasti toimia, mutta sehän ei vaadi sitä, että sä osaat hakata vihollisia uusiksi. Tämä on pelottava juttu, koska siis mähän lienen jonkinnäköinen todiste siitä, että kamppailutaidoissa se taito merkitsee aika paljon enemmän kuin se puhdas fyysinen voima, vaikka siis sillä fyysisellä voimalla on pirun paljon väliä. Niin mä muistutan, että se vei sen 5 vuotta. Lapsille on siis hyvä opettaa itsepuolustusta, jotta ne osaa nuorina aikuisina puolustaa itsensä tehokkaasti. Mutta jos on ongelmana se, että jossain on pedareita, jotka raiskaa pikkulapsia, niin tässä kontekstissa pelättyjen seksuaalirikosten preferenssit siirtyvät seuraavaan ikäluokkaan siinä vaiheessa, kun sulla olet onnistunut hankkimaan sille sun lapselle taidot, jotka ratkaisee sen ongelman, jonka ne aikaan saa. Ja tämä on tavallaan just se, että kun ihmiset on silleen, että itsepuolustus on lyöntipotkulinja, ja sitten ne on saattanut jopa harrastaa pitkään jotain lajeja, ja ne on niinku huomannut, että sillä taidolla on väliä. Niin joo, no se lyöntipotkulinja tuottaa kivoja juttuja ja hieman miekkailulla saa kivasti sydämen sykkimään ja veren kiertämään joskus elimistön ulkopuolellakin oikeasti tosi harvoin, mutta kuitenkin. Niin sen reippaan väkivallan ja muun hauskan opettamisen haaste on nimenomaan se, että ne ei ole pikaratkaisuja. Ja se toimii ehkä jossain määrin aikuisille naisille, mutta jos me ruvetaan puhumaan siitä, että pitää lapset opettaa, niin me ollaan puhumassa jostain ihan muusta siinä vaiheessa. Onkin oikeasti mietittävä, että mitä asiantuntijat sanoo niistä väkivallan uhriksi joutumista ennaltaehkäisevistä jutuista, joista otetaan huomioon kaikki. Ennen kaikkea ne jutut, joita pitää semmoiset kouluttajat, jotka niinku oikeasti ammattinsa työnsä ja jopa niinku tieteellisesti ja muuten verifioitujen merittiensä kanssa tietää asiasta jotain. Ja jotka kouluttaa semmoisia ihmisiä, joiden ideana ei ole se, että sulla on taidot 10 vuoden päästä. Ja näissä rupeaa nousemaan esiin hyvin jänniä juttuja. Esimerkiksi tilannetajua opetetaan oman olemuksen kantamista ja muuta käytöstä. Ja tässä tulee esitys just sille, että miten lapsille voi olla hyödyllistä opettaa itsepuolustustaitoja. Mutta kun sä ymmärrät sen, että mitä nämä itsepuolustustaidot tässä kontekstissa tarkoittaa, niin se huomio menee nimenomaan pois siitä Krav Maga-iskupotkulinjasta, ja se rupeaa menemään aika pirun lauta kohti sitä Ylen videota. Niin kuin oikeasti. Tämä on oikeasti shokkimateriaalia, jos sä ihan oikeasti katot asiantuntijoiden oppeja niistä asioista, että miten sun kannattaa toimia, eikä siis kuuntele jotain nettiääliötä, joka tykkää hakata, kuuluu johonkin puoliväkivaltaiseen aggressiojengiin, joka on katsonut toimintaelokuvia, jolla on epärealistiset käsitykset omasta sankaruudestaan, niin aika pian huomaa, että nämä opit, joita nämä vakavasti otettavat kaverit antaa, niin muistuttaa enemmän sitä Ylen videota kuin sitä, mitä saa lukea jonkun RJ-radikalisoitumisriski alla olevien konservatiivien
näkemyksistä, että miten Oulun turvallisuusongelma ratkaistaan maahanmuutto ja kaikissa muissakin kysymyksissä ilmeisesti. Joka tapauksessa, jos nyt esimerkiksi tutustuu Totti Karpelan koulutuksiin, siitä miten torjua päällekarkaaja. Ja tämä perustuu ihan semmoisen havaittuun tietoon, jota esittää tyyppi, jolla on merittäjä. Tiivistetysti homma menee silleen, että täällä näytä avuttomalta, pidä kovaa ääntä, käskytä, laita kädet eteen ja huuda stop. Ylen video, goddammit! Väkivaltaiselle puolustautumiselle on paikkansa, mutta ongelmana on se, että ne ei helposti auta ja ne voi lisätä hyökkäjän raivoa. Jos ne auttaa, niin saattaa joutua maksumieheksi. Eli sitten jos otetaan joku kamppailukouluttaja Jarmo Österman, niin se antaa ihan samansuuntaisia neuvoja. Eli kun he antaa tyypeille perustaidot väkivaltaa vastaan, niin ei ne opeta mitään hienoja kiertopotkuja ja vastahyökkäyksiä, mitkä on tietysti ihania. Mutta ne on hitaita oppia, eikä se lapsi niillä mitään tee. Sen sijaan tosiaan kerrotaan, miten kehon kieli vaikuttaa paljon siihen, kenet ryöstäjä valitsee uhrikseen, ketkä raiskaaja valitsee uhrikseen. Ja myös siitä, että jossain tilanteessa raiskaaja poistuu tilanteesta paetakseen, koska aika moni raiskaaja on pelkuri. Että aina se on se esimerkki, se on se motivoitunut ja ehdottoman psykopaattisen rohkea raiskari. Kun monet seksuaalirikolliset on pelkurirassukoita, jota niin kuin säälittäviä tyyppejä, jotka pelkää vittu omaa hengitystäänkin. Ja kyse on ihan oikeasti siitä, että itsepuolustustaidot, jotka sä voit hankkia nopeasti keskivertoihmisen fysiikalla, on just sitä, että miten sä liikut, mihin sä suuntaat sun katseet, miten sä puhut, miten sä elehdit, minkä näköisiä lauseita sä käytät. Ja ne on tosi lähellä sitä Ylen ohjevideota. Ja mun täytyy muistuttaa, että esimerkiksi jos mä mietin, että missä tilanteessa mä oon saanut itse turpaan, niin on aina eskaloitunut jostain semmoisesta jutusta, jota Totti Karpela kutsuisi mokaksi. Esimerkiksi kaksi kaveria pieksi, mutta sen takia, että mulla ei ollut tupakkaa. Sen takia, että ne ensin pyysi multa tupakkaa, mä sanoin, sori, ei oo. Sitten ne meni juttelemaan toisille ihmisille ja sitten ne oli niiden kanssa jotenkin sellaisia aggressiivisia. Ja jotain teineen mä kävin niille vaan sanoa sit siitä, että hei, näettekö te, että noi on kakaroita, ei niillä mitään niin kuin tupakkaa ole. Johan sen tajuu idioottikin, jotain tämmöistä. Siitä se sitten lähti, niin sanotusti. Eli tämä kertoo just siitä, että tämä, miten sä lietsot sen tilanteen, on tosi tärkeää, ja sä voit merkittää sun omalla käytöksellä tosi paljon, että mitä sulle tapahtuu. Ja tämä on itse asiassa kokonaisuus, ja koko tämä kamppailulaji on semmoinen kokonaisuus, ja koko itse puolustus on semmoinen kokonaisuus, jonka sisäistämiseksi kannattaisi lukea vähintään kerran se vanha kunnon pieni musta väkivallan kirja, jota mä suosittelen ihmisille aina väsymykseen asti, koska se sisältää laajemman viisauden aiheesta kuin pelkästään tekniikoita. Eli tavallaan se on se, siinä on se koko juttu. Siinä käsitellään mukaan lukien vähän sitä, että miten kannattaa varustautua lakimiesjuttuun, mikä siinä tulee sen jälkeen, ja miten tämä kannattaa huomioida jo ennen kuin miettii sitä, että mitä kannattaa tehdä päälle karkaajalle ja muuta vastaavaa. Eli jotenkin tällaisessa punttauskeskeisessä mättöporukoissa on vaan se hakkaamisosio, joka kiinnostaa niitä karjuja. Ja niiden karjujen tilanteen samastumiskyky on alati heikko jo muutenkin, ja niillä on erityisen suuria vaikeuksia ymmärtää naisten ja lasten tilannetta just sen takia, että niillä on se oma macho-konteksti ja siihen liittyvä työkalusetti, ja niillä on se vasara, tai se vanha kunnon kivikautinen nuija, ja se kaikki niiden ongelmat on sen jälkeen tosiaan nauloja tai sitten pitkätukkaisia, takkutukkaisia naisia valmiina luolaa raahaattavaksi. Että niillä on se niiden ongelmanratkaisu ja koko maailman konseptoimisjuttu niin yksinkertainen, että mä joskus ihmettelen, että miten me kuulutaan samaan lajiin. Se, että kun on tämmöinen macho-ääliä, niin sen on tosi vaikea ymmärtää mun appiaukon tilannetta. Eli hän kävi aikuisiällä tällaisen lyöntipotkuiskukeskeisen naisille tarkoitetun itsepuolustuskurssin. Sitten se halusi sen jälkeen vähän näyttää mulle niitä taitoja. No hän tietysti tiesi, että mä tykkään näistä kamppailujutuista. Ja sitten se oli just silleen, että tarttu mua rinnuksista. Mä oon silleen, että jos mä olisin aggressori, niin en varmaan sitä tekisi, mutta tottelin. Ja sitten tosiaan se ensimmäinen reaktio sieltä oli se, että älä ota kiinni noin vaan näin. Jo tämä on se tilanne oikeasti, että tyyppi käy sen kurssin. Ja sen jälkeen sen tilanne tämmöisessä rauhanomaisessa neljän seinän sisällä tapahtuvassa tilanteessa on se, että älä ota kiinni, tartu kiinni, älä tartu noin vaan näin. Eli ihan varmaan toimii tosi tilanteessa. Ja tämä oli suoraan sen kurssin jälkeen. Saati sitten vuoden kuluttua siitä. Tämä on se tilanne, joka ei muutu sillä, että joku selittää, miten naurettavan tehotonta on, että jos joku tulee puukon kanssa
kujalle, niin sä rupeat silleen, no, don't touch me there, silleen, joo, se on tyhmää, ja ei se varmaan itsepuolustussysteeminä ole tehokasta, eikä se toimi. Mutta no, se saattaa olla faktuaalisesti tasan yhtä toimimaton kuin se sun opetan lapsille Krav Magaa 2 viikkoa tehokurssilla juttu. Että se vaikutus saattaa olla täsmälleen sama. Ainut mikä siinä on, niin sosiaalinen nöyryytyksen taso saattaa olla toinen, että onko se sellaisella videolla vai käytkö sä kamppailulajikursseilla. Mutta jos ongelmana on raiskaus eikä se, että miten tyylikkäästi sun lapsesta tulee raiskatuksi, niin sillä ei ole väliä. On syytä muistaa, että mä oon itsekin siis tosi tilanteessa pärjännyt aika erikoisilla keinoilla. Eli esimerkiksi koska mä saan hattuni kanssa jatkuvasti ryssittelyä, niin mä oon ottanut tavakseni lausua savonkielisiä lauseita. Jos sille malliin joku tulee sanomaan, mitä ryssä tekemään, sille mitteesiä nyt. Mulla itselläni on niin kuin savolaista korostusta luonnollisesti kauheasti, paitsi siis onhan mun äitini sieltä päin, että kyllä mulla varmaan puheesta aina välistä paestoo, mutta joka tapauksessa niin se paljastaa se hännän näkyviin ja kaikkea kuulee, niin siinä on kuule ihan lepposa sitten olla mennä, eikä ole enää aggressiivinen fiilis yhtään niin kuin siinä vaiheessa. Ja siis nuorempana armeijan jälkeen mä olin laihtunut alle 50 kiloseksi ja mä asuin Korsossa, ja mä olin siis 1,80 metriä pitkä ja mä painoin sen niin kuin 49 kiloa. Niin mähän hoidin aggressoreja, joita siellä Korsossa liikkui jonkin verran sillä, että siis mä purin mun rystysiä, asettaudun taisteluasentoon ja sanoin, että mulla on AIDS. Nyt ei ehkä menisi läpi, mutta se oli aika tehokasta. Ja mun ei tavallaan tarvii osata ainuttakaan kiertopotkua, jos mä näytän oikealta ja mä osaan pura rystysiä ja sanoa, että mulla on AIDS. Maailma on jännä paikka kuule. Että siinä tämmöiset 20 vuotta puntanneet kaverit, niin on silleen, että enpä välttämättä lähdekään näitä minun grammakataitojani kokeilemaan tämän kaverin kanssa, vaikka mä en osaisi yhtään mitään. Sitten samalla muistutan sen yhden kerran, mä hoidin ongelman yhden pultsarin kanssa sillä, että se tarttui mua rinnuksista, ja sitten se nosti mua ylös siitä jo ilman, että se oli vahva kaveri. Ja sitten mä niin kuin siis sen kädetkin oli semmoiset, että ne oli niin kuin 2 kertaa isommat kuin mulla, ja se oli ihan järkyttävä. Mä sitten tosiaan hoidin sen tilanteen, että mä katsoin sitä silmiin, ja sitten mä olin silleen, mä näin noin avaruusoliot sun sisällä, tunnet sä ne. Sen ote heltis just sen verran, että mä pääsin siitä pois. Ja tää temppuhan on modifikaatio tästä Derren Brownin kirjasta napatuista ohjeista. Että hänellähän on just silleen, että miten tämmönen mentalisti voi jossain määrin vaikuttaa ihan siis puheilla ja katseen ja huomion suuntauksilla toisen ihmisen käyttäytymiseen, josta on sit hyötyä tilanteen eskaloimisessa ja pakoon pääsemisessä. Ja tavallaan nää ei oo mitään perinteistä lyö, potki, hakkaa, Krav Magaa kyllä. Ja ne selkeästi toimii. Ja sen takia näistä asioista jotain tietävät ihmiset niitä opettaa. Ja tämä tavallaan on just se, että jos sä oot kaveri, jolla on kokemus väkivaltarikoksista se, että sulla on rikosrekisteri, niin no ei, nämä ihmiset oikeasti tiedä objektiivisesti, miten kaikki hyökkääjät toimii. Niillä on se tiukka ajatus siitä, että vaan hakkaaminen toimii, koska sillä ne kuvittelee, että ne itsekin pysähtyy. Vaikka se useimmiten just ei toimi, koska sen taidon oppiminen on liian hidasta ja ne on oikeasti aika kovia karjoja. Ne punttaa joka päivä ja ne opettelee sitä hiton Krav Magaa. Että silleen, että opettele Krav Magaa, mutta niin kuin niillä pahoillakin ihmisillä on se Krav Maga. Nekin voi opetella sen Krav Magaan. Miten se jättää sen Krav Magaa opettelematta? Ja tämä tavallaan just ajaa sen, että jos on tällainen motivoitunut puskarunkkari puukon kanssa, niin ei se varmaan kieloilla pysähdy joo. Mutta onko kaikki raiskaajat tämmöisiä? No ei todellakaan ole. Ja tämä tavallaan on just se, että monet hakee helppoja uhreja. Silleen liiku kaverin kanssa, näytä uhkaavalta joku toinen, jos joku tulee päälle, niin käyttäydy itse varmasti. Tai käyttäydy helvetin omituisesti. Mullahan on nykyään siis se, että jos joku uhkaa mua väkivallalla, niin mä rupean nauramaan. Ja se johtuu siis siitä, että mä odotan nautinnolla sitä seuraavaa, mutta ne ihmiset ei välttämättä tiedä sitä. Ja tämä nauraminen toimii kaikille niillekin, jotka ei ole niin kuin oikeasti virihulluja. Ja tämä tavallaan perustuu just siihen, että me tiedetään raiskaista oikeasti jotain, me tiedetään, että missä ne tapahtuu ja miten monesti ne eskaloituu ja deeskaloituu. Ja tilanteen kuvaus on se, että se Ylen video toimii paremmin kuin se Krav Maga-opetus niille alaikäisille. Ja se, että sä hoidat sen tilanteen nauramalla sun kanssa erimielisille tai jollekin yksittäiselle videolle, mikä ei edes teeskentele olevansa koko totuus asiasta. Ei se ole sellainen, että me edustetaan nyt tässä jotain korkeinta liberaalia kamppailutaitoa. Se on Ylen video, joka on tehty ehkä yhteistyössä jonkun parin konsultin kanssa. Ei se ole edes mikään itsepuolustuskurssi, se ei ole edes mikään Ylen itsepuolustuskurssi, jossa on sitten niinku pitkä kurssitus tai jotain tällaista.
Eli tavallaan just se, että niin kuin tämmöinen pieni juttu, jossa on itse asiassa vähän toimivia juttuja, jotka on ne kaikkein helppoja ja nopea oppia, niin siitä tehdään tällainen maailman isompi numero näin monta vuotta sen videon jälkeen, herranjestas sentään. Tämä niin kuin oikeasti kertoo siitä, että nämä kaverit on ihan pihalla. Että niillä on se, että onpa tyhmää jo ensi katsomalta ad hominem, ad hominem, ad hominem, minä olen kova matsomies, ad paculum, ad paculum, ad paculum. Okei, se on helvetin hyvä. Sä osaat tiivistää helvetin monta argumenttivirhettä noihin sun kannanottoihin, jotka on tosi rehellisiä ja faktapohjaisia jauhotuksia maailmasta irtautuneille liberaaleille. Sori, tiede ratkaisee, mikä on maailmasta irtautunutta, jos sun näkemyksessä on noin suoraviivaisia ja yksinkertaisia, ja sä et osaa edes lukea sun kanssa erimielisiä ja kontekstoida, mitä ne tarkoittaa niillä niiden videoilla, mitä ne sanoo niillä videoilla, niin sä oot niin tyhmä, että sä et arvoton. Mahdollisesti niin kuin argumentatiivisesti vähintään, mahdollisesti muutenkin. Mun nähdäkseni paras yritys on nimenomaan se, että tilanne katsottaisiin kokonaiskuvana, mutta tätähän nämä ei tee, koska ne haluaa naureskella ja ne rajaa sen siinä narraatiolla, että puskasta tulee puukolla varustettu runkkari ja se ei pysähdy siihen don't touch me there juttuun. Ja sitten tämä narraatio jotenkin katoaa siinä vaiheessa, kun ne opettaa niille pikkulapsille Krav Magaa, koska itsepuolustustaidot on tehokkaita. Sitten ei siinä vaiheessa olekaan niin kauhean niin kuin motivoitunut vihollinen, joka on motivoitunut ja valmis tappamaan puukon kanssa, koska se narraatio ei toimi niihin pikkulapsiinkaan ja kaikki tajuaa sen. Ja tämän narraation katoaminen yhdistettynä siihen, miten helposti se tulee näissä aina, kuvaa just sen, että nämä tyypit ei tajua todennäköisesti itsepuolustuksesta, kamppailusta tai oikein mistään muustakaan yhtään mitään. Tavallaan just se, että jotkut tulee ivaamaan silleen, että ei se millään no-go-zone-tanssilla pysähdy. Ja sitten sitä tuetaan 0% tutkimuksia, eikä edes tajuta, että eihän se video ole mikään itsepuolustusvideo. Ja tavallaan just se, että ainut millä nämä tehoa on just se, että joku tyyppi sanoo sen aggressiivisesti. Joskus jopa semmoisella tavalla, että kuulija epäilee, että onko tässä nyt tarjolla niin kuin ratkaisu väkivaltaa vai uhka siihen. Ja sitten samanaikaisesti, jos joku on tehotonta, niin se sama agroilija nauraa silleen autoritäärisesti. Tämä minä tiedän, minä ollaan jalat maassa, ne toiset ovat höhöjä. Ja kuulostaapa naivilta, että siinä ei edes tapeta ketään, joten sen täytyy olla tehotonta, koska jotenkin moraaliton toiminta ilmeisesti on aina tehokasta. Ja sitten ei niin kuin tajuta sitä, että Krav Maga toimii, mutta vaan kontekstissa se konteksti ei ole 6-vuotias. Ja sitten ei tavallaan suhteuta mitään normaaliin ihmisen normaaliin tilastoon, tietoon tai mihinkään muuhunkaan. Eli ei mitään, minkälainen on tavallinen raiska, joka käyttäytyy tavallisen raiskaajan tavoin. Tai edes uskottava raiskaajan tavoin, vaan se on aina se motivoitunut puukon kanssa varustunutun puskarukkari, mikä ei kieloilla pysähdy. Ja sitten se pysähtyy sillä 6-vuotiaan Krav Magalla, koska nämä ihmiset on idiootteja. Ja niin kuin tämän kokonaiskuvan kannalta mä voin sanoa jopa sen, että vaikuttavuuden kannalta jopa nämä Lokan ehdottomat suojelujoukot, joita on kuvattu kohteliasti sanapareilla, oikeistolaiset kuolemanpartiot, voisi olla parempi lääke tähän ongelmaan siinä mielessä, että ne saattaa mahdollisesti joskus jopa hakata jonkun, joka on tekemässä jotain pahaa. Tosin on vaikea uskoa, että ne samalla olisi myös jotenkin semmoinen, että ne ei olisi ongelma itse ottaen huomioon jäsentensä taustat, ja kyllähän me tiedämme, mikä toinen korreloi väkivaltarikosten kanssa kuin maahanmuuttaminen. Se, että sulla on jo väkivaltarikos, se reagoi aika vahvasti. Ja tavallaan just se, että olihan niitä oodineita kadulla, kun Oulussa oli niitä raiskaajia, joten miksi ne ei ole pelastunut ne lapset? Miksi meillä on se tilanne? Ja se johtuu just tavallaan siitä, että keino ei ole tässäkään tilanteessa tehokas, koska tarinoissa on aina se selkeä puskaraiskaus. Mutta sitten tavallaan siinä on just se, että niitä tapahtuu yllättävän harvoin puskaraiskauksena ulkona. Ja toisaalta, jos sä oot joku Oodin joukko, niin sä oot yhdessä paikkaa kaupungissa. Ja sun pitäisi olla sattumalta just oikealla alueella oikeaan aikaan. Ja tämähän on se surullinen juttu, että minkä takia aika monessa paikassa on niitä vartijoita. Poliisit kiertää kaikkialla koko ajan ja suojelee meidän turvallisuutta. Mutta ei ne voi olla joka paikassa sama aika, ja sen takia niitä vartijanpalantuja aina sinne sitten ripotellaan. Ja sitähän se on sitten, että vartija ottaa kiinniottoja ja odottaa 2 tuntia poliisia. Koska ne poliisit kyllä kiertää, mutta niillä on lokaatio. Ja siis samalla jutulla näillä oodineillakin on tämmöinen tietyn näköinen este siihen, että ei voi olla monessa paikassa. Ja tämä tavallaan kuvaakin just siitä, että oodineihin on liittynyt se, että kun niiden juttuja lukee, ihan vaikka pinnallisella tasollakin, niin sieltä kuvaavaa on se, mikä nousee esiin. Eli suosio on usein semmoinen, että ihmiset haluaa liittyä, mutta sitten ei ne kauhean montaa kertaa kierrä, ja nämä oodinin järjestöt ei oikein ole semmoisia pysyviä ja suosittuja. Koska kaikki turvallisuusalan tyypit tietää, että se homma on enimmäkseen tylsää, ja tähän
tyypit tulee mukaan sen takia, että niillä on kerrottu, että joka ikinen paikka on täynnä maturaiskaajia. Ja sitten ne kävelylenkit on helvetin tylsiä. Ne pääsee korkeintaan vittuille jollekin liberaalille, joka on ihan hönä. Ja siinä se. Ne ei saa hakata sitä, kun siitä tulee huonoa mainetta. Ja tämä johtaa just siihen, että niin tosi maailmassa sykkiminen vaan on harvinaista ja turvallisuusalan hommat on enimmäkseen tylsiä. Ja pelottavinta on se, että niitä, ne on tylsiä siihen asti tasan, kun ne ei ole. Ja siinä välissä on usein 3 sekuntia. Ja sä et tiedä, mitkä ne 3 sekuntia on. Ja se on se koko ala. Ja tavallaan Mika Rantakin on tainnut olla isompi vaara omalle vaimolleen ja muille, muille naisille, kun mitä hän on Odin joukkoinensa keskeyttänyt verekseltään jotain pahaa raiskausta kadulta. Et ehkä tämä Don't Touch Me There-laulu on itse asiassa jopa tämän lokan keinoa parempi tarkemmin miettien. Siis siinä mielessä, että se laulu ei tee yhtään mitään, mukaan lukien haittaa.